Tämä toimialaraportti tietysti keskittyy tähän yritystoiminnan harjoittamiseen ja tuottamaan tietoa sieltä, että mitä siellä yritystoiminnan eri tuotannon haaroissa on uusiutuvan energian osalta tapahtunut. Ja myöskin sitten tietysti katsella vähän näitä tulevaisuuden suuntia, että mihinkä ollaan menossa ja mitäkö asioita siellä on tapahtunut ja mitkä on vaikuttanut tiettyihin muutoksiin sitten täällä yritysten tasolla. Mä käyn alkuun nimenomaan tähän yritysten tilanteeseen liittyvän osion. Sen jälkeen sieltä tulee vähän semmoista laajempaa uusiutuvaa energiaa, yleensä energia-alaan liittyvää ikärakennetta, työpaikkojen kohtaantoa ja sitten ihan lopuksi sitten näitä näkymiä, että mikä tähän toimialaan sitten merkittävässä tulevaisuudessa sitten tulisi vaikuttamaan. Mutta tämä raporttihan käsittää ihan selkeästi 7 tämmöistä erilaista yritysryhmää, jotka on ihan suoraan täältä tukipolitiikan kautta sitten kerätty, koska meillähän ei tilastokeskuksen rakenteissa ole tämmöistä erillistä toimialanumeron luokkaa, josta suoraan nämä kaikki, ainoastaan nämä lämpöyritykset, vesivoima, CHP ja tuulivoima on sen tyylisiä, jotka puhtaasti löytyy sitten jo täältä tilastokeskuksen palveluiden kautta. Energia-alahan oikeastaan jakaantuu kahteen. Tämä klusteri on ehkä vanha käsite jo, mutta olen ottanut sen näin tähän. Eli tämä energiateknologian ja energialiiketoiminnan osaklusterit, joista sitten tämä raportti käsittää tämän energialiiketoiminnan osuuden. Eli se on energian tuotantoa, muuntoa, jakelua ja sitten näiden polttoaineiden tuottamista. Siihen olennaisesti tietysti liittyy kuitenkin tämä energiateknologian klusteri, jossa sitten on tämä kone- ja laitevalmistus, joka on merkittävästi myöskin kansainvälistynyt, kun taas tähän raporttiin liittyvä liiketoiminta on pääsääntöisesti kotimarkkinatoimintaa ja lähinnä sitten alueellisella tai paikallisella tasolla. Yrityskohtaisiin tietoihin, eli 1224 uusiutuvaa energiayritystä vuonna 2016, muutaman yrityksen laskua, eli hyvinkin vakaa ollut tämä yritysten määrä viime vuosina. 1720 toimipaikkaa, ja kuten täältä alhaalta nähdään, niin tämä on erittäin mikroyritysvaltainen toimija, eli 83% on näitä mikroyrityksiä, pk-yrityksiä, loput 17. Kokonaisliikevaihto toimialalla oli 2,85 miljardia ja jalostusarvoa 959 miljoonaa. Ja siinä ihan hyvä kasvu 8,3%, eli 240 miljoonaa on viimeisen vuoden aikana tullut lisää tuota liikevaihtoa. Aktiivisuutta tietysti kuvaa tämä investointien määrä. Investoinnit on vuodesta 2013 lähtenyt hyvinkin merkittävään nousuun. Ja tässä on hyvä huomioida, että Äänekosken biotuotetehdas ei ole tässä tietysti mukana, koska se ei suoraan luokitu uusiutuvan energian yritykset. Se on metsäteollisuuden puolella, että kasvu lähinnä tässä yhteydessä on päästy tuonne miljardin luokkaan investoinnissa. Vuonna 2016 on varmaankin suurimmaksi osaksi tuulivoimainvestointeja. Nämä suuremmat lämpö- ja CHP-laitoksetkaan ei ole täällä mukana, koska Turku, Pori, Vantaa, Helsinki ei luokitu tälle listalle, koska se uusiutuvan käyttö on kuitenkin niissä alle 50%. Ja kun katsotaan niin kuin globaalisti ja maailman näkökulmasta, niin siellähän tämä uusiutuvan energian palkki on aika pieni, 10,1%. Eli se perustuu fossiilisiin, öljyyn, hiileen ja kaasuun. Et siinä mielessä täällä jo Riku Huttusen esityksessä tuli se hyvin esille, että meillä kuitenkin nuo tavoitteet ja toteumat on hyvinkin korkealla tasolla, jos niitä peilataan noihin muihin maihin. Mikä uusiutuvien osalta meillähän merkittävin
Ja sitten on tietysti tämä puuperäiset jakeet, eli 76% uusiutuvasta tulee metsäperäisen raaka-aineen kautta. Mutta sitten meillä on hyvinkin alkanut erottumaan täällä paletissa myös nämä muut uusiutuvat, joiden osuudet sitten vaihtelee 2–6%. Energia-alaan liittyvät merkittävät muutosvoimat, jotka sitten tulevina vuosina varmasti tulee muuttamaan merkittävästi tätä tilannetta. Tietysti siellä on digitalisaatio, joka muuttaa tätä tilannetta merkittävästi. Tällainen käytönhallinta, etäohjaus mahdollistuu. Hyvinkin pienen kokoluokan energiantuotannossa, ja tänään siitä saadaan varmaan ihan hyviä esimerkkejä, että mitä tapahtuu nimenomaan täällä kysyntäjouston puolella. Ympäristö ja kestävä kehitys, ja sitten ehkä tämä ilmastonmuutoskin voisi laittaa samaan pakettiin, että ihmisten käyttäytyminen täällä ja sitten nämä ekologiset valinnat on yksi keskeinen asia tulevaisuudessa. Niin kuin tuolla esityksessä jo tuli, niin tämä tuulivoiman ja aurinkoenergian kehitys muuttaa energia-alaa merkittävästi. Se ei ehkä Suomessa tule olemaan prosentuaalisesti niin suuri, mutta siinä pitää huomioida se, että nämä asiat vaikuttavat energiajakeiden hintoihin ja kilpailukykyyn. Eli se viesti on, että pienimmin muuttuvin kustannuksiin toimivat toimijat luo itselleen kilpailuetu täällä markkinoilla. Ja se saattaa olla myöskin sitten valtioiden välisessä kilpailussa niin kuin merkittävä ja ratkaiseva tekijä sitten siellä kilpailukyvyn puolella.